Jaaha, tilannepäivitystä. Turku, Suomen persereikä. Tällä hetkellä saavutettu. Ja seuraavaksi olisi tarkoitus hypätä tämän kyseisen rekan kyytiin. Tiedä sitten, kuski on ruotsinkielinen. Itse en puhu ruotsia kovinkaan hyvin. Sanotaan, että ja fattar ingenting, fattar du on aika pitkälti kaikki mitä minä osaan sanoa. Katsotaan miten se käy. Kööpenhaminaan pitäisi ehkä päästä tällä kyydillä. Katsotaan pääsenkö ja mihinkä sitä päätyy. Pääsenkö ylipäätään laivaan. Tämä on ihan todella suuri kysymysmerkki. Että tää on niin sanottu V6-tilanne. Niin kuin ruottalainen voisi ehkä sanoa. En ole varma. Näillä mennään. Tilannepäivitystä joskus myöhemmin. Moro.